Erittäin hyvää ja pirun kuumaa päivää Myanmarista. Lennettiin Mandaleihin ja varmistaakseni, että saadaan just oikeanlainen kokemus, varattiin Kilroyle-trekki, jossa mennään pintaa syvemmälle. Pläni on tässä. Tää 12 päivän keissi alkaa täältä Mandaleista, jonka jälkeen mystiseen Baganiin ja sieltä erittäin kauniiseen Nha Shwehen ja Inle Lakelle, jonka jälkeen vielä maan suurimpaan metropoliin Yangoniin. Aloituspaikka Mandalay, kaupan, teollisuuden, mutta myös buddhalaisuuden pääkeskus. Maan toiseksi suurinta kaupunkia pidetäänkin Myanmarin moderneimpana metropolina, mutta siitä voi saada väärän kuvan. Massiivinenhan tää mesta on, mutta ei todellakaan mikään hektisyyspesäke. Vapaa-aika ollaan vietetty näiden ihmisten kanssa, jota kutsutaan maailman ystävällisemmäksi kansaksi, joka todellakin pitää paikkaansa. Koska kaupunki on aina kaupunki ja meidän tehtävä on mennä pintaa syvemmälle. Meitä tultiin hakemaan hotellilta ja seuraavaksi polkupyörä alle ja kohti Mandalayn rauhallista maaseutua. Vaikka aamu alkoikin aika turremaisissa merkeissä, kun possujonossa kierrettiin suurempia turistinähtävyyksiä. Sen jälkeen alkoi tapahtua, kun otettiin vähän pitempi chykematka kaupungin ulkopuolelle. Tultiin tämmöisiin aivan mahtavaan paikallisiin pippaloihin. Me annetaan ruokaa ja ovella annettiin jopa ruokarööki. Tää toimiikin mahtavana tätsinä meille burmalaisen kulttuuriin ja on loistava viimeinen pysäkki Mandalayssa ennen meidän matkaa Myanmarin historiaan. Kello on jo 8 aamulla, aika lähteä seuraavaan kohteeseen. Myanmarin Angkor Watiksi kutsuttuun Baganin rauniokaupunkiin. Heti Baganiin saapuessa huomasi, että täällä on joku vähän isompi turistinähtävyys, kun taksimiehiä tuli tyrkylle. Sen jälkeen meidät tuotiin tämmöiseen ihan älyttömään majoituspaikkaan, joka meille, jotka on tottunut nukkuu jurtissa, aavikolla ja teltoissa ja ikkunattomissa kellareissa, on jotain aivan uskomatonta. Mutta toisaalta, mikäs tässä ollessa? Ja pitää muistaa, että hotellihuone on vain hotellihuone. Ja noitten puutarhamuurien takana on massiivinen historiallinen kaupunki, jota on syytä tutkia. Aamu pelastui sillä, kun eteen tuotiin sähköpyörä ja on huvittavaa katsella, kun turret aurinkohatuissa ajelee ympäri Bagania. Mutta ekologisuutta korkealla pitävällehän tämä passaa. 1100-luvulta 1400-luvulle täällä asui melkein 200 000 ihmistä. Nykyäänkin melkein 3000 stupan, luostarin, temppelin kylä on erittäin päräyttävä reissukohde. Tänne temppeleille on hyvä kiivetä hiljentymään, miettimään ja hoksaamaan, kuinka siistiä matkailu on. Mutta on vielä yksi asia, joka meidän pitää löytää. No niin, kuten te jotkut tiedätte, olen joskus tupakkia maistanut ja olen halunnut tulla Baganiin siitä asti, kun mä kuulin kyläläistä, jotka osaa kääriä kunnon körssin. Läpi kuivan aavikon ja alla 40 porottavan auringon löydettiin tämmönen pieni kylä, josta näitä vielä löytyy. Tähän kansallisaarteeseen on hyvä lopettaa, mutta reissu ei ole vielä ohi. Seuraavaksi Nha Shwehen ja Yangoni.